Eki. EPK. Moi, terve. Mä nyt on viimeisimpiä foorumin lukemisia jälkeen päädyttiin siihen vuoden jännittäjäpalkintoon. Se lukee täällä mun ohjekirja. Niin, tässä on nyt tosiaan Eki. Mä olen EPK. EPK siis. Me ollaan molemmat tuolta Turusta. Tää on vaan varatoimenpide. Siis ettei vaan mikään niinku kauhean yleinen tautikaan tartu sit. Siis en mä tarkoittanut mitään teit, mutta tosta tilaa lähdetään viettää tonne kaupunkiin. En mä kotoa oo tällainen, tää on vaan niinku just yleisillä paikoilla. Ettei vaan satu mitään. Eteenpäin. No tosiaan joo. Tää lukee mun ohjeessa, että vuoden jännittäjä palkinto nyt, et tämä auto omistajalle. Siinä. Onneksi olkoon. Pistääkö pyyhkeä väliin vai? Pistä pyyhkeä väliin. Ja aplodit. Ja aplodit. Joo, ja aplodit. Pienet. Ja ihan kätsinyt. Terve. Me ehkä vähän huijattiin tässä on oikeesti sasu. Sitä ei ton naamiolta niinku silleen huomannut ja mä olen Jiri foorumilta terveisiä. Ihan sillä nimellä löytyy joo. Mut tää oli enemmän. Mä olisin oikeastaan aika ylpeä, tää on kuitenkin hyvä pokaali. On. Tää on kuitenkin isojen poikien juttuin. Se mätsää tuohon taustapelihommaan. Mun mielestä aika hyvä. Se on muuten ihan täydellinen. Kaikista muistakin palkinnoista piti jättää kuvaa, niin. Mut siis tää